Morjesta vaan taas kaikille. Kiva kun eksyit kanavalle ja videon pariin. Tällä videolla koetaan ampua rihlakolla vähän täyteisiä ja mulla on tässä tällaisia monoliittiä. Solid Steel Slug. Elikkä täys terässlugi. Ja mikä mahtavinta, tätä voi ampua myös täyssuppeen supistajan läpi. Ja tässä täyteisessä on tommonen muovirinkula tuossa noin, mikä edes auttaa myös sitten sitä, että pystyy ampumaan myös täyssuppeen supistajan läpi. Mä ammun näitä tuolla rihlakolla. Koitetaan kohdistaa aika lailla samaan käymään, mihinkä menee tuo luotipiippu. Mä koitan ampua näitä noin 50 metriä. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Saattaa olla, että joutuu pikkusen säätämään tähtäystä. Muistan, kun mä ammuin tuolla rihlakolla ensimmäisiä savuja, niin luotipiippu on nyt tähtäimen kanssa aika lailla kohdallaansa, mutta sitten haulipiipulla kun ampuu tuon punapisteen läpi, niin osumat on vähän ylhäällä. Et joutuu varmaan pikkusen säätää. Ja oikeastaan minkä takia mä ammun täyteisiä. Mä ajattelin ottaa tuon aseen peuran ajojahtiin mukaan. Ja peuraahan saa ampua myös sitten täyteisellä. Eli hauli piipusta myös läpitte. Ja tietenkin myös kaurishommia. Mutta joo, ei mitään. Lähdetään laittaa taulu paikoilleen ja ruvetaan räiskimään ja katsotaan mitä tästä tulee. Vai tuleeko yhtään mitään. Joo, ja aseenahan toimii tää Tikon 512S. 308 luotipiippu ja 1276 haulipiippu. Haulipiippu on IM-supistuksella, eli parannettu puolikas. Niin. Ihan kaikkia slugeja en uskalla välttämättä tämän läpi päästään, mutta mä nyt uskon, että vanha Tikan piippu niin kyllä myös kestäisi senkin. Hommasin muuten tähän rihlakkoon uuden asehihnaan. Tää on Nikledoihin tällainen neopreeni, mikä pikkusen venyy. Antaa joustovaraa, kumitettu toiselta puolelta. Äärittävän mukava kyllä kantaa mukana tätä asetta. Joo, höpinät sikseen ruvetaan ampumaan. Nämähän on 1270 nää patruunat. Oikein tarkkaan kattoo, niin näkyykin tuo täyteinen tuolla sisällä. Elikkä se on tommonen ihan täys teräsmurkula, mikä sieltä lähtee. Katsotaan. Tööttää meinaa aikamoisesti. Alareunaan tähtäsin, niin näyttää, että olisi aivan keskellä. Eikä se vie semmosen, tässä on 50 metriä matkaa, niin se vie semmosen 20 senttiä ehkä ylitte. Joo. Periaatteessa no joo, kyllä sitä pakko on säätää piippua. Ja nyt sitä joutuu sitten säätämään tuosta hahlosta. Mä joudun tuomaan luotipiipun osumaa ylöspäin aika reippaasti, mutta katsotaan mitä tästä tulee. No niin, nyt on kiväärin piippua on vähän siirretty ylöspäin. Mulla on tästä vähän kiväärin paukkuja kanssa. Katsotaan, sammutaan yksi kiväärin paukku tästä nyt sit seuraavaksi. Matkaa tosiaan 50 metriä.
Ja mä tähtään taas tonne taulun alareunaan. Katsotaan mihinkä menee. Valitaan kivääri käyttöön. Koitetaan. Nyt pitää melkein käydä katsomassa, mihinkä meni. No joo, niin kuin tästä huomataan, niin täyteinen on mennyt tuosta ja luoti on tuosta. Se on joku 20 senttiä eroa. Tähtäyspiste oli molemmilla täällä alareunassa. Nyt pitäisi sitten vähän säätää tähtäintä. Ja periaatteessa luotipiippua saisi nostaa vielä vähän ylemmäs. No joo, ei tuo nyt aivan paha ole. Tietenkin se saisi olla vähän ylävoittainen tuo luotipiipun osuma tästä 5 metriltä. No, ei mitään. Testailut jatkuu. Eikä me tosta ihan hyvä saada. No niin, tähtältä pikkusen siirretty ylemmäs. Tehdään sama testi ja nyt mä tähtään tohon keskelle. Katsotaan mitä tapahtuu. Ensin lähtee täyteinen. Nyt valitaan haulipiippu. Noin. Melkein pitää taas käydä katsomassa. En nähnyt yhtään mikä se meni. Nyt mä näen. Nyt näyttää ainakin siltä, että keskelle kun tähtää, haulipiippu menee justiin sinne mihinkä pitää. Ja nyt pitää ottaa huomioon, nyt ammutaan täyteisiä. Ja punapisteen läpi rihlakolla, että ei oo mikään tarkkuusammuntakivääri. Ei huono ollenkaan. Tää on 5 senttiä ja tää on 10 senttiä. Niin. Oikeesti näyttää aika hyvältä. Ja koitetaan vielä ampua luotipiipulla tohon. Katsotaan mitä sitten tapahtuu. Oiski mukavaa, jos olisi tällä kertaa näin helppoa, että ei tarvitsisi askia ampua. Mutta mä uskon, että se pitäisi olla aika lähellä nyt ton kivääripiipun kiinni. No niin. Sitten koitetaan kivääripiipulla. Toivottavasti sekin nyt rupesi olemaan lähestulkoon siellä, missä pitäisi olla. Varmaan samaan reikään se on todella vaikea saada, mutta olisi se tuossa 10 ringissä edes lähellä, niin mä sanon, että silloin se on ihan hyvä, että riittää mun mielestä peuralle ja kauriille. Ei muuta kuin eari korville antaa paukkua. Ei muuta kuin valitaan kivääripiippuja. Tähtäyspiste keskelle. Nyt taas räpsähtää silmät. Se on hauskaa, kun aina tulee välillä kommentteja
sosiaalisessa mediassa, että ei saisi silmät räpsähtää, kun ampuu kiväärillä. Mun mielestä sillä ei ole mitään tekemistä minkään asian kanssa, että räpsyykö sun silmät vai ei. Välillä räpsyy ja välillä ei räpsy. Aivan se ja sama mulle ainakin. Ei oo peurajahtiinkaan enää kuin pikkusen reipas viikko aikaa. Sitten se alkaisi meikäläisen mielestä kuninkuuslaji, eli saa ruveta koiran kanssa pyytämään sitten tuota sorkkaa ja lukkaa. Vähän se jää alle näköjään. Aina vaan. No, siitäpä se näkyy. Tuossa oli toinen kiväärin laaki. Periaatteessa piippua voisi kyllä pikkusen vieläkin siirtää käymään ylemmäs. Joo, näin me tehdään. Mä pikkusen vielä siirrän sieltä sitä palikkaa tai sitä hahloa, että se vähän kävisi vielä vähän ylemmäs. Niin mä luulen, että sen jälkeen ei tarvitse tehdä enää mitään. Etutukki pois ja tuosta piippua vähän irti. Täältä tätä yhtä ruupia vähän. Täällä mikki jäädä kiinni tuohon piippuun. Siitä vähän löysätään. No joo, mä ehkä joku puoli milliä sitä työsin eteenpäin. Sitten muuta kuin ruuvi ähkäisymomenttiin. Se on siinä. Etutukki kiinni. Ja ilman mitään säätämistä niin ammutaan kivääripiipulla vielä uudestaan. Sen pitäisi käydä kyllä ylittä tuosta 3 senttiä 50 metriä jo alle, niin se on jo 100 metriä, sitten vähän liikaa. Ei muuta kuin koitetaan. Ei siirtynyt oikein mihinkään. Tulikohan siinä laukaisuvirri? Samalla linjalla näyttää olevan vähän enemmän keskellä. Tuossa. Elikkä ei muutosta. Ja antaa nyt rauhassa piipun jäähtyä. Tää on sellainen taiteenlaji tää rihlako kohdistaminen, piippu niin nopeasti lämpenee. Niin, senkin takia voi ruveta viemään sitten mihinkä sattuu. On kyllä ihan fiili. Ja mä uskon, että nyt on jotakin muutosta tapahtunut, pakko tapahtua. Mä millin verran sitä nyt siirsin eteenpäin. Niin. Luulis ainakin. Katsotaan.
en muista yhtään viime kerrasta, että menikö se Blade samahan vai eikö se johonkin suuntaan verrattuna sitten tähän Norman treenipaukkuun. Ei muuta kuin voitetta. Ei muuta kuin käydään katsomassa, mihkä meni. No nyt se siirtyi. Nyt siirtyi. Hyvä. Joo. Nyt on 10 ringissä. Hieno. No niin, siihen on aika lailla just keskellä. Tosiaan ampumatka 50 metriä, että nyt kun viedään 100 metrin taulu, niin sitten se tippuu pikkusen, mutta kertokaa ihmeessä, jos teillä on omakohtaisia kokemuksia tästä monoliittitäyteisestä. Tämähän on Duplexin valmistama ja sen tiedät, että näitähän saa kaikenlaisia, että on sellaisia, mistä lähtee niin periaatteessa sirpaloituu tuo täyteinen, mutta tää on ihan täyttä terästä tämä murikka, mikä tuolta lähtee. Että voisin niin kuvitella, että pysäytystehoa löytyy kyllä ihan varmasti. Mutta joo, jos teillä on kokemusta täyteisistä, niin pankaa ihmeessä alas kommenttia, niin on mukava sitten lueskella. Ja jos siellä on näsäviisaita jurvalaisia taas kommentoimassa mun taulua, niin kyllä, olen itse tehnyt tämänkin taulun. Mutta ei mitään, nyt koitetaan ampua yksi paukku Sakon Bladea. Katsotaan mihinkä se menee. Luotipiippu valittu. Jestas kun potkas luja. Oli vähän huonosti vissi olkapäässä tuo perä. Saakeli kutti. Otti aivan kipiä. No niin, nyt lähdetään vielä viimeisen kerran käymään taululla ja katsotaan mihinkä osuu. Pikkusen kyllä töyttäs nyt äsken. No joo, tää menee justiin niin kuin mä halusin. 50 metriä ja mitäkään tuossa olisi? 6 senttiä ylittä. No niin, siinä on sitten viimeinen Blade on tuolla. Kaikki menee itse asiassa pikkusen niinku tonne vasemmalle. Voi olla tietenkin ampujan vika, mutta siihenhän me ei uskota. Tää varmaan säätää pikkusen oikealle. Tosin ei siinä ole kuin ehkä 2 senttiä menee vasemmalle. Mutta joo, aika lailla tuohon tähtäsin ja se on 5-6 senttiä ylittä tähtäyspiste. Eli 100 metriin, niin aika pirun näppärä. Ja 50 uskaltaa aivan hyvin ampua peuraa. Tämäkin tässä näin niin on, oliko tää 15 senttiä oli tämän isomman ringin halka-asia. Kaikki
Kaikki on siellä, että riittää peuralle vähintäänkin hyvin. Mä uskon, että tää riittää kuule oikein hyvin. Voi aivan hyvin lähteä kohti ajojahti kautta. Saattaa olla, että otan hirvimetällekin tuon rihlakon joku päivä. Tietenkin silloinhan on käytössä pelkästään luotipiippu. Mutta joo, saatiin rihlakko käymään täyteisellä ja luotipiipulla niin hyvin kuin halusin. Olen todella tyytyväinen. Mä luulen, että mä lopettelen tämän videon nyt tähän näin. Ja jos tykkäsit videosta, niin pistä ihmeessä peukkua ja muista tilata kanava. Liity jäseneksi, jos kiinnostaa sellainen homma. Kaikki on aina tervetullutta ja me nähdään seuraavalla videolla, mitä se ikinä pitääkään sisällä. Se on moro!